Kaikki! Sakkää! Tänne se! Laitapa sitä huukua vähän tuolla. Au. I'm not sharing my boot. Hugo, anna mun läpärit. Au. Hide and spook and fight and spook the fight. Läpärit. Minä sit laita. Laita vaikka ne. Minä meen joutuu. Anna mun läpärit. Okei. No ota vaikka ne kroksit. Minne sun äitis? Ei se haittaa. Pistetään fliraminttiin. Jei. Tänään oli muuten meidän koulussa pieni valokuvaus. Ja eilen oli sellainen tosi kiva tappelu. Ois tänään, mä olisin halunnut nähdä se videolla. Oltais voitu laittaa se tähän kanavaan, jos olisi lähetetty se. Niin. No cap. Me ei huijata. Tänään eilen kävi niin, että yksi oppilas kuristi toista oppilasta suoraan täältä. Eikä... Joo, täältä näin tälle. Joku täältä. Sitten se meni nurmikolla makaan. Sitten se katsoi pää ylöspäin ja silmät auki just tälleen. Ja sit se vielä se yritti hengittää. Se ei oikein hengittänyt hyvin. Mutta Niin. kyllä se nyt on ihan kunnossa. Se oli 3 oppilaa välillä. Ja 3 saa oppimiskeskustelu. Kasvatuskeskustelu siis. Nyt me mennään sisälle kuvaamaan. Eikö mennäkin? Pojat. Ei. Skipa toilet. Bomba klar. Tai no tää video oli tässä. Ei ollut. Olipa. Me jatketaan vielä. Ei mennä sit sisälle. Onko Pokemon Go hyvä peli? Kommentoikaa jos pystytte. Moikka!